Koukku on irrotettu ja korjattu. Vielä pitäisi ruuvata se paikoilleen, niin tulee hyvä. Kun se oli ikävästi levennyt, siellä oli heti semmoinen puolisenttinen rako tulee. Mä annoin siihen hienosäätöinstrumentista vähän taputusta tuohon kohtaan, ja sitten mä vielä hitsasin siihen tämmöiseen pannaa ympärille, niin nyt siellä on sen verran väliä, mitä tuolla näkyy. Olisiko siellä joku puoli milliä, tuolla ei oo yhtään. No, se kyllä paikkaansa siitä hakee. Se tykki on vähän semmonen liian tiukka, että justiin se liikkuu vielä vapaasti. Mutta joo, sitä tuli oikein hyvä. Kuuluukohan klonkkutus? Ei mitään. Ei enää kuulu kauhea paukea kolina, kun ajaa menee. Mä vielä ajattelin, että jos olisi laittanut tuohon tapin päälle jonkun putkenpätkän tai tämmöset, se olisi vähän paksumpi, että se täyttää tuon koko vetosilimukka. Minkähän kokoinen tuo vetosilimukka peräkärryssä on? Se on niinku 50 milliä. Ja tuo on vähän pieni.